Jaahas, nyt se on sitten viimeinen aamu täällä Suricao Dream Resortissa. Aamupala katettu, todella herkullinen. Tai tulee ainakin hedelmiä syötyä välillä. Ei muuta kuin bon appetit. Tuo on vissiin se saari, mikä on kumassa veteen tämän kaverin Pasin kaverin asuu tuolla Oholin edustalla kuitenkin. Osuuden aika tuolla näkyy, että se on niin vettä kadulla. Okei, nyt on saavuttanut Bangkokiin Don Muengin lentokentällä. Kello on noin 7 aamulla. Oli pieni kävely tänne Magic Food Parkiin tuolta terminaalista, mutta tää on halvin paikka täällä. Parilla eurolla saa lentokentällä ruokaa, niin onhan se pieni aamureippailu väärti. Ja täällä niinkö ostetaan kortti tuolta. Tämmönen kortti eka. Hei, tämä kortti vaan. Tämä kortti. Ja sitten siihen ladataan minkä verran haluaa ja maksaa kortilla noissa kojuissa sitten. Ja niin, tämmönen systeemi. Tän juominen ehkä semmonen 3 euroa tää. Lentokentällä hyvä hinta. Siinä oli kaikenlaisia mausteita, mutta tää on vissiin chili-tahnaa, niin tää on erittäin hyvän makusta, mutta tulista tietenkin. Ja tämä annos on siis grillattua ankkaa ja nuudeleita. Hyvän näköistä täällä kyllä. Kokonaisia ankkoja tässä. Joo. 2 euroa maksaa suuri osa noista. Edullista lentokenttäruokaa. 60 vielä tällä kortilla, niin tuli tää hedelmäosasto. Niin tässä on dragon fruittia vielä 10 sama sosialla. Tosiaan se food court on täällä niinkö domestic puolella. Me saavutaan kansainväliselle puolelle. Niin täytyy kävellä tavallaan täältä kansainväliseltä niin tänne domestic puolelle. Mutta on se kyllä sen väärti, jos haluaa vähän säästää rahaa ja tälle syödä eluisesti aitoa ruokaa. No sitten täytyy kävellä takaisin tonne kansainväliselle vissi, jos haluaa Bolt. No, näin se Boltin appi ainakin sanoo. Varmaan huomaa, että on aivan pikkusen palannut tässä. Pakko ottaa mikki, kun täällä on ne älytön älämölö, niin kädet palannut. Veneen reissulla selkä ja naama, mutta yllättävän nopeasti paloo. Vaikka niin 100 aurinkovuodetta. Mutta niin, tää on Don Muengin lentokenttäkin hyvä, että täällä on penkkejä, pehemustettuja penkkejä joka puolella. Ja kaikki toimii. Paitsi ei oo bideitä vessassa. Mä en oo käyttänyt vessapaperia 10 vuoteen, niin täällä täytyy käyttää sitä. On sellaista, se on matka ja elämä. Tän Boltin alle ja hotellille. Kello on nyt 8.30 aamulla, niin siinä pitäisi päästä jo aikaisin check-in. Okei, nyt on herätty päiväunilta. Se on 4-tuntiset. Se kone lähti 2.30 aamulla. Mulla oli silloin 6 jälkeen Taimaa-aikaa siellä kentällä, niin ei jaksanut sille koko päivää pomppia ilman päiväunia, niin mä oon sen Don Muengin kentän lähellä check-in hotellissa. Oli pakko saada lepiä puolelta päivän päässä siihen. Ja nyt on siis uusi kampaus. Olisiko se ollut semmoset 3 euroa? Eikö olisi 4 euroa? 120 pahtia. Antoi 20 pahtia vielä tippiä. Mut siinä on jännä homma semmonen, että me ei mahtunut siihen tuoliin istumaan. Ne laijat otti perseeseen kiinni, hanuriin. Sitten Sitten se viitta ei mahtunut hartioiden päälle. Se laittoi niinku molemmilta puolisen viita. Enkä mä nyt oo silleen mikään
niin iso äijä mielestäni, mutta vissi vaan Aasiassa ainakin. Tää on tämmönen ihan mukavan näköinen seutu. Se on myös kiertopaikkoja ja kannabiskauppaa ja paljon hostelleja, halpoja majoituksia. Ja nyt mä menen etsimään tuon AEN-automaattia, niin saan nostettua pariksi päiväksi käteistä. Se on kuulemma se halvimmat nostokulut siinä automaatissa. Kun en ole nyt löytänyt sitä halpaa rahavaihtopistettä, tosi vaihtanut nuo Filippiinien pesot tai pahteiksi. Tää lähellä ei oo. No tossa olisi yksi tietenkin, mutta tossa on 220 pahtia se vaihtokurssi, niin siinä AENissa on säästää pari euroa siinä, kun se on 150 pahtia kulmaa. Jos se nyt on siinä, missä Google Maps sanoo, se on, niin pakko ottaa noista muista. Se on paljon näitä kiertopaikkoja. Tää on ihan eri maailma kuin Filippiinit silleen, että edelleenkin jostain mieltä Thaimaa on kyllä 50-40 vuotta edellä. Että ja heti paranee heittämällä ruoka täällä Thaimaassa. No en edes muista milloin viimeksi on kasviksia, mutta näyttää ihan makuisalta, niin tilasinpa tämmösiä parsakaali, sienihässäkä. Joo, on se varmaan ihan hyvä. The next day. Ja tervetuloa uuteen päivään täältä Bangkokista, tuon Muein lentokentän läheltä. Tämän päivän agendana ainut koko päivä täällä, niin eka aamupalat sä viereisessä hotelli alakerrassa ja sitten vaihto tonne Suvarnatumin lentokentän lähelle johonkin hotelliin. Niin huomenna lähtee suora lento Tukholmaan 12,5 tuntia. Ehkä maailman halvin lento, joka on tuon mittainen Norse Atlantikilla. Niin siitä pitää tehdä video myös. Se ei ollutko Norse Atlantic plus pari Finnairin lentoa niin Ouluun asti niin 250 € käsimatkatavaran kanssa. Ja ilman käsimatkatavaraa pelkän pienen laukun kanssa, semmoisen ihan pienen laukun, niin se olisi ollut 216 €. Kuitenkin niin siellä tulee video. Ja ei muuta kuin pieni aamupala tässä ja sitten etsimään hotellia. Tässä on muuten tämmönen pieni travel hack teille. Eli Agodahan on halpa hotellietsimis-alusta, web-sivusto, niin mä etsin sieltä hotellia, katsoin, että onpas hyvä hinta, niinkö 18 € Suvarnatumin lentokentän vieressä. Mutta sitten mulla on hoksas, että mä joskus oon tehnyt näin ja tuli mielen syövereistä mieleen, että mäpä menin Google Mapsiin ja laitoin sen saman hotellin nimen sinne. Ja sieltä löytyikin vielä halvempi tarjous Mapsissa, ja sekin oli Agodalta 16 € sama hotelli, niin mä säästin 2 €, että mä käytin parikymmentä sekuntia siihen, että mä menin sinne Mapsiin ja linkkasin Agodan linkkiä samasta hotellista. Sen jälkeen joku moni katsellut Agodassa. Niin sit se päivitti sen Agodan appin ja sitten hinta oli 2 € alempi. Että sellaista. Kun mä tulin tähän, niin mä varasin niin pöydän sille, että mä laittan mun laukku siihen pöydän viereen. Niin yleensä mun mielestä maailmassa tarkoittaa sitä, että joku niin istuu siinä. Niin eikö, siinä tulikin semmoinen sillä aikaa, kun 30 sekuntia oli tilaamassa ruokaa, niin sitten oli kiinalainen seurue istunut pöydässä. Mutta kun mä tiedän, että kiinalaiset on tämmösiä, että ne vissiin jättää tahalleen sen ymmärtämättä tai sitten ne ei oikeasti tajua sitä. Mutta helvetin juntit siis. Niin. Näitähän täällä riittää. Joo. Kiinaksikin lukee, että se on mandarinaksi. Siirryin tänne Suvarnatumin viereen hotelliin yöksi. Huomenna lähtee 5 aikaan lento, niin tässä on tämmönen yömarket ihan se hotellin vieressä. Ja ihmettelin, että kun ostaa kokiiksen lasipullonsa, niin laittaa kuitenkin tähän muovimukkiin, niin onko niissä siinä joku panttisysteemi, että ne haluaa pitää ne pullot siellä. Mutta joo, kanariisi tulossa tuolta.
Eikö se olikin kanaa nuudelia? Tosi paksua tuo nuudeli tuommoista. Laitetaan vähän tää paikallista, vähän niinku kalamans. Joku sitruuna täällä. Eikö bon appetit vaan. En tiedä, pitäisikö tässä vaiheessa pitää perinteinen hotellihuoneen esittely, kun tässä on kamat ihan levällään, mutta no ei tää tämmönen perus tai huone. Joo, no tällainen näin, mulla kaikki ihan levällään niin. Mutta mistä mä halusin puhua, niin lennolle omat eväät saa ottaa, niin mä ostin tämmöstä. Sitten musta vielä kolmioleipiä ja se tyhjä juomapullata mukaan, että saa sitten vettä sen niinkö turvatarkastuksen jälkeen. Niin. Mutta kun siellä ei saa edes peittoa Norse Atlantikin lennolla, niin mä ostin itse peito. Tää oli aika halapa tosta Crapin kautta, eli se on vähän niinku paikallinen voltti. Ja sitten tämmönen tyyny. Kun näitä ei löytynyt mistään ja lentokentällä maksaa kuin 30 € tämmönen. Tai oliko se enemmänkin. Niin tää oli vaan niin muutama euro tuolta netistä. Ja sitten mä ajattelin, että semmonen pieni tyyny, niin tää oli aivan valtavan kokoinen. Toi tämän, niin että pitää hemmettiä, mä tällä teen. Ja tää mä oon mukaan mitenkään. Pitää jättää tänne tästä. Että joo. Mä ajattelin sitä pientä tyynyä niin hanuri alle. Kun on 12,5 tunnin lento, niin joo. Ja tällä säätämistä, että Norse Atlantikin Light Economy luokassa mä näin, että se matkatoimisto oli maksanut 113 € Bangkokista Tukholmaan. Ja sitten se menee sieltä 6 tunnin vaihon jälkeen Helsinkiin ja Helsingistä Ouluun noin vuorokaudessa. Ja mulle se maksoi kaikkinensa 250 €, joka on aika kova hinta silleen, siis hyvä hinta. Mutta siellä ei ole mitään siis. Siellä ei ole juotavaa, ei mitään siellä lennolla kuulemma. Mutta sinne saa tuoda omat eväät ja sitten turvatarkastuksen jälkeen juoman. Niin pakko ostaa tuo tyynyt, saa unta ja korvatulpat ja peitto. Halvempi on täältä ostaa kuin sieltä lentokoneesta sitten. Mutta joo, tämmönen erikoinen. Täällä on videota sieltä koneesta sitten. Se on Dreamlineri 787 muistaakseni, että se on ihan tämmönen uusi kone. Kävipä pikaisessa 7-Elevenistä vielä lisää evästä. Mikä pekoni, munajuusto, hampurilainen. Toivottavasti näitä ei pidä sille lämmittää, no ei varmaan, kyllä tuo varmaan voi syödä. Jääkaappiin vaan yöksi ja snackiksi tonne lentokoneeseen. Ja siinä on 12 tuntia selviä ja sitten on mun editointijuomat tässä tälle illalle ja iltapalaksi lohisalaatti ja parit kolmioleivät siinä lämmitetty. Sitten lisäksi nämä vielä lennolle, niin eikä se oo siinä. Saa nähdä mahtuuko kaikki edes laukkuun. Jos se mahtuu, niin mä syön aamusta. Täällä näkee kaikenlaista, mitä ei näe tuolla Filippiineillä, niin tää on tämmönen juoksu, tämmönen kävely. Ihan niinku huvikseen tehty tämmönen. Tää ihmisiä juoksee tuolla ja Suvarnatumin lentokentän lähellä olla nyt, niin ei tuo niinku tehty välttämättömyyttä, vaan silleen niinku huvikseen. Ei Filippiina oo tommoista. Sitten mä huomaan esimerkiksi, oli semmonen kuntosalilaite, oli tuossa semmoisen hylätyllä tai tämmöisellä niinku hommassa, niin se näytti uudehkolta. Filippiinassa umpi ruostunut. Mutta siis joo. Ja tiedoksessa Filippiinalla eri asiat on kiehtovia. Se merenalainen maailma ja ihmiset ja tämmöistä, mutta infrastruktuuri on ihan peräisestä siis Filippiinalla. Taimassa on aika hyvä tällä hetkellä. Ja kun vertaataan näkymään myös Manilan lentokenttää ja Bangkokia, niin tää vois verrata, tää on niin se on kaunis. Ja ei oo silleen puolueellinen mitenkään tai mielipide, vaan tää on vaan hyvin tehty ja siistiä ja kaunis. Tuo Manilan kentän vieressä on squattereita ja siellä asutaan sillä alla ja niinkö asutaan paavilaatikoissa niin edespäin, niin täällä
hieman eri meininki. Vähän tuossa puolen tunnin lento ees. Se oli 3 tuntia myöhässä, niin erittäin hyvä. Mulla on vaan Tukholmasta 3 tunnin vaihto, niin se menee mukavasti, että saa olla enemmän aikaa hotellin baarissa, että saa syömisen juomisen. Erinomaista. Oh and behold, Suvarnatumin lentokenttä. Nyt on hoidettu kaikki lentokenttävelvollisuudet, että 3 tuntia myöhässä lento, niin aivan mahtavaa. Kävin tuolla alakerrassa tuolla B1-kerroksessa ja Suvarnantumilla on halvimmat rahavaihtopisteet, niin siinä on Happy Rich ja Super Rich vierekkäin. Niin mä vaihan 6000 Filippiinien pesoa euroiksi, niin Happy Rich olisi saanut 65 €, mutta sitten viereinen koju, niin Super Rich antoi 85 €. On se aika suuri ero. Ja sitten aiemmin tuolla nurkassa oli semmonen halapa myös, mutta nyt se on tommonen ison pankin koju. Tuolla alhaalla löytyy edelleen täällä B1-kerroksessa. Ja sitten on tuo Magic Food Park myös tässä ihan vieressä. Halpaa ruokaa. Vinkkinä vaan. Joo, saavuttiin Tukholmaan justiinsa, mutta ehkä ne ruottolaiset unohti laittaa tikkaat tonne oven viereen, kun tuolla heti joku hätätila. Hätätila tuolla ulkona. Kestänyt puoli tuntia. Mietin, että putosko joku tonne vai mitä siinä on säätämistä. On vielä tuolla säätä. Joku hässäkkä siellä on päällä. Hirveesti oli ukkoja tuolla ottamassa palomiestä ja poliisia ja koirapoliisia. Mikä hässäkkä siellä on? Juu, täällä ollaan. Siellä oli varmaan joku huumeoperaatio, kun siellä oli poliisikoira ja sitten penko matkatavaroita tuolla saapuvien joukossa. Ehkäpä näin, mutta katsotaan, että miltä maistuu Bangkokista ostettu. Niin, että miltä maistuu Bangkokista ostettu mikä supi. Ei tullut syötyä koneessa. Se on mielenkiintoinen tämmönen nähtävyys vastaa, että tämä yksi harvoista viikinkiajan näistä muistomerkeistä maailmassa, joka on lentokentällä. Ja tää on muistoruno, joka on pystyttänyt Ulf kuolen poikansa muistoksi 1000 vuotta sitten, eli 1000-luvulla. Ja se löytyi tästä lentokentältä, niin tämän lentokentän rakennustöiden yhteydessä. Ja tossa on hakaristitsa keskellä. Tommonen niinkö kirveitten muotoon laitettu tommonen. Pikkusen muistuttaa ehkä niinkö Suomen sitä, onko se Mannerheim-ristiritari merkki se, semmonen leviä risti, tai temppeliritari risti. Mutta joo, tommonen. Ja siinä käärmeitä tossa.